Hyvä pyrintö! Näytellä aika tasaisesti mennä ensimmäiseen vaihtoon. Hyvä viko! Ja Vesasella vaihtaa. Hiukan ennen ja nyt pudotti pyrintö tapulla, mutta ei se mitään, matka jatkuu. Ja Rahakas on johdolla kolmanteen vaihtoon. Kunhan se vaihdetaan vaihtoalueelle. Ja loppusuoralla on Rahakasa ankkuri Mikko Karhonen ja kuuluttamassa kannalta siitä, että Rahakasa saattaa tulla voittoa.